Elektroniikassa ja tietoliikennetekniikassa opiskellaan elektronisia pienlaitteita, niiden valmistamista, suunnittelua sekä myöskin tietoliikennetekniikkaa eli radiotekniikan käytäntöjä, perusteita sekä myöskin internetin perusteita. Opinnot on ekan vuonna matemaattispainotteisia sekä sitten myöhempinä vuosina oikeastaan aika lailla käytäntöä, mikä pohjautuu niihin matematiikan peruskursseihin. Opinnot on käytännönläheisiä siinä, että meillä tulee paljon labroja, muun muassa sähkömittaustekniikan perusteissa, johdatustietokonejärjestelmissä ja radiotekniikan perusteissa. Meillä on 5 suuntautumisvaihtoehtoa maisterissa, josta itseä kiinnostaa eniten tällä hetkellä elektroniikan suunnittelu. Opinnoissa on ollut paras se, että on päässyt sitten käyttämään näitä asioita ihan niillä käytännön kursseilla sekä myöskin sitten omissa projekteissa. Itse on tämmöistä pientä sensoripalikkaa koodannut sulatettua järjestelmää. Oulun yliopisto on maailmanhuippua 6G-tutkimuksessa ja siihen liittyvissä aloissa, muun muassa elektroniikan materiaalipuolella ja painettavassa älykkyydessä. Me ollaan täällä radiokaiuttamassa huoneessa, missä tutkitaan tietoliikennejärjestelmiä. Eli me pystytään testaamaan täällä erilaisia radiojärjestelmiä ja katsotaan, miten me pystytään ohjaamaan ja välittämään sitä tietoa laitteelta toisille ilman, että se häiritsee ulkoilmaa. Elektroniikkapiirien suunnittelussa ja tietoliikennejärjestelmien kehityksessä on hyvin tärkeässä roolissa energiatehokkuus. Diplomi-insinöörinä voit kehittää elektroniikkaa eteenpäin ja tehdä semmoisia ratkaisuja, jotka käyttää mahdollisimman vähän energiaa. Meidän opiskelijat pääsee tutkimukseen mukaan nopeasti heti opintojen alkuvaiheessa. Ensinnäkin se opetus perustuu siihen tutkimukseen, mutta toisaalta meillä on erilaisia harjoitustöitä, mitkä on aika paljon tutkimusperustaisia. Varsinkin loppuvaiheessa eri opintovaiheita, kandidaatin työt, diplomityöt, ne voi olla hyvinkin pitkälti tutkimuspainotteisia. Elektroniikan ja tietoliikennetekniikan opiskelijat valmistuttuaan toimii monissa rooleissa. Hyvin monesti ollaan teollisuudessa tekemässä sitä elektroniikkaa ja laitteita ja tietoliikenneratkaisuja esimerkiksi näihin uusiin 6G, ehkä 7G tietoliikenneratkaisuihin. Elektroniikka ja tietoliikennetekniikka on tärkeä, koska nämä laitteet on joka paikassa. Elektronisten laitteiden määrä ei tule häviämään, vaan niiden määrä lisääntyy koko ajan ja ne tarvii enemmän energiatehokkaita ja kestävämpiä ratkaisuja tulevaisuuden ongelmiin. Ollaan tällä hetkellä elektroniikkapajassa, mikä on osa FabLabia, ja tänne pääsee oikeastaan melkein aina vaan meidän alan opiskelijat tekemään omia projekteja, ja sitten myöskin täällä järjestetään meidän killan elektroniikkakerho joka maanantai. Tässä alassa innostaa se, että sitä on kaikkialla ja työllistymismahdollisuudet on lähestulkoon äärettömät. Meidän alalla on mahdollisuuksia työllistyä ihan niin kuin elektroniikan suunnittelijaksi tai ihan toimitusjohtajaksi, sekä myöskin on sitten mahdollista lähteä tekemään tutkimusta ihan niin kuin tutkijana. Musta tulee todennäköisesti isona jonkin sortin testi-insinööri tai sitten elektroniikan suunnittelija. Diplomi-insinöörinä pääsee vaikuttamaan tällä lailla siihen, että kuin energiatehokkaita esimerkiksi pienet laitteet on, se on hyvin tärkeää just sen ympäristöystävällisyyden kannalta, että pienetkin laitteet saadaan mahdollisimman energiatehokkaiksi. Tätä alaa kannattaa tulla opiskelemaan, jos kiinnostaa yhtäänkin niin kuin pienelektroniset laitteet sekä tietoliikennetekniikka.